istutaan tähän penkille. Näetkö lapsikulta nuo nuorukaiset? Hymyile nyt. Hymyile lapsikulta. Miksi sinä? Tämä on hauskanpidon uusimpia lajeja, niin sanottua koirailua. En tiennytkään, että prinssi on niin taitava koirailija. Hei, mutta katsokaa! Mitä oikkuja nuo on? Ignasi, ota pois. Ignasi, mitä vaan? Margareta! Jos minä sanon, että sinä tarjoat ruutanaa, niin sinä käsket tarjota ruutanaa. Älä haasta riitaa. Sillä kun minä laukaisen sinun päin, ja sen minä voin tehdä, voin laukaista, jos haluan, sillä minulla on kaikenlaisia syntejä tililläni. Nainen vapisee edessäni, sillä minä olen syntinen kuningas. Muista tyhmyyden, synnin, väkivallan ja valitusten kuningas.